Meidän kämpällä voit tehdä niistä 30... Nyt kävi mun vieressä. Ja ota L, PKM kaveri. Ja kevari ja PKM, ottakaa siitä vittu. Imekää vittu. Kato nyt, ja pistoolilla vittu. Nyt on siellä vähinä päällä vittu. Ja umille! Ja joo. Jäi taas yksi. QVkin suolta montakin on tulilla vittu. Hei, juoksee jätkä tässä. Tuohon mun merkille juoksee. Osuttu, tipahti. Toinenkin tipahti. Tässä on nyt 3 QV-kill.